Mä oon kohta lähdössä. Kello on 11.20 ehkä. Ja me lähdetään eka kaupalle varmaan. Tai me menen kaupalle. Ainakin. Ja sitten me mennään Helsingistä R-junalla Tampereelle. Tänään perjantaina mulla on mun odottamita workshop. Opetan Cruel Angels thesis, joka me esitettiin Frostin iltapileissä. Ja sitten sen jälkeen meillä on Infinite Night, tai Night Infinite, mä en muista kummin päin se on siellä ohjelmalehdessä. Mutta meillä on Vocaloid-esitys ja tunteita ennemmin Dragonia. Right now ihan jees fiilis, mutta saa nähdä, että miten handlaan ihmismäärän. Ei tarvi lauantaina ja sunnuntaina stressata esityksestä enää ollenkaan, niin mä oon niinku vapaa mies basically. Ja mä ajattelin, että ajattelin, mä oon pakannut, en voi enää ajatella. Mä kossaan lauantaina Levi Attack on Titanista ja sit sunnuntaina Sebastian Kuroshitsuista. Ja joo, meillä on pieni Kuroshitsu-gruppi, meillä on Merin ja Grell. Is it on? Oh. Yeah. Oh my god, we're on our way. How are we feeling? Fine. How are we feeling? Fine. How are we feeling? How are we feeling? Meow. How are we feeling? Yay, okei. Okay. Me ollaan ratikassa. Me mennään Dragoniin. Dragon on deadass 10 minuutin päästä. Tai no se on jo, mut the party don't start ennen kuin me tullaan sinne. Jep. Mä sain flyers. Tää jakaa nää glooks. Mua luultiin Pandori-hahmoks. Lol, loseri. Tää on by the way se katu, millä Mimaa kutsuttiin Hobbitiksi 2023 Dragonissa, kun me oltiin Ruijetsukassa kosseissa ja yritin päästä majoitukseen. Mä uskon, että me ollaan historiallisella. Jep. Mut ja nyt me mennään Tracken Area ja vaihdetaan budget. Ja sit mä alan stressaa. Yeah! Wow! Oho! We have made it. Yippee! Oh my god, hold up, bro. Yksi. Mia opettaa sen workshopia right now. Se on siellä tosi professional. Älkää kertoko sille. Toi on mun poika, by the way. Nyt on workshoppi done. Jei. Me löydettiin Tomponen. Oi. Joo. Joo. Nyt me mennään Boballe. Ja sit mun pitää mennä laittaa mun autographs revejen foothardeihin. Joo, ja me mennään varmaan, tai mä menen ainakin lisää touch up my makeup, koska it's melting off. Opettaminen on so tough. Yeah. Can we edit out that last Haluatko piece? toistaa sen vielä? Mikä pitää editoida pois? Ei kun mä vaan sanoin, että tänään on tosi kaunis päivä ja Niin,
Kuka oli sulla? Sun muut siis. Portugal. Mä tykkään, että toi kamerat ei edes näy. Jos Mimaa ei niinku nähdä elävien kirjoissa enää silleen tämän päivän jälkeen, niin was me. Sami. No, niin. Hei. This girl is going to kill me. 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 No, se ei ihan näytä siltä, että se tietää mitä se tekee. Jokes. He might like cinnamon roll, I don't know. Mine a little bit. Mine a little bit. I don't know. Tää on se parempi sanoa. No, nää on kaikki mid. Batsmaru on better. Se on kans se. Tuolla on jotain tommosia. Ei, no way. Tuolla on jotain tommosia. That's so crazy. That's crazy. That's crazy. Order review. Cheesily cheese strawberry. Yep. What you got there? Matcha. Brown sugar. Okay. Damn. Okei, hold on tähän vastaan. Okei. Dumbass. Okei. Sitten mä rupes sen. Oh my god. Se on tosi kawaii. Kyllä. Me ollaan molemmat tämmösiä vloggaajia. Mä oon huono katsoa aikaa. Mä varmaan varaisin sen aikaa, niin mä oon sellainen. Kato kelloa. Ei voi ihan How we feeling? Garantii! Ei vitus. Hei, tää on mun lahja. Oma laukku. Tää on made. Len laukku. Yep, I can't believe they made a Len-laukku. Joo, mä oon niistä mykkejä ja mua kuuluu kaiken, mitkä sä sanoitte. Ai kaikki. Ai ne kaikki. Len laukku. Ei oo. Miksi tää on tämmönen femboi? What is this for? Tää on mun vlog. My vlogi. Rizzing up your vlog. Kyllä. Gnarly. What up gang? Meillä on esitys kohta. Jep. Me ollaan tehty siitä shiny funny. Moi! Jep. Ja nyt Mäkin oon shiny fani. Wow. ei mun pitäis sulle. Otasko housu? Short. Wow. Mikified. Täytän mun vesikunnon. Niin ei tule. Täällä on vielä likkua, niin mä juon tän eka ja sitten mä täytän mun vesikullon. Ja sitten mä teen sillä lailla, että mä sijoitan mun energiajuoman toiselle puolelle ja sitten tän toiselle puolelle. Tai no, itse asiassa vesi. Ja nyt mä retouchaan nopea mun meikkejä.
elämäni rankin reissu. Jep, oikeesti rankka näytelmä. Oltiin jumistolla parikymmentä vuotta. Niin sille tuli tällainen vanha mies. Ja mä selitin sille Ouden High School Hostopista ja se oli se, Hell yeah. Esitys done. Ne oli niin hyvin. Se oli Jep. Nyt on kaitoiltu ihan kunnolla ja tunteella ja melkein slippasin monta kertaa, mut mikä fiilis Mima? Hell yeah! Yippee! The other evil twink. Jep. Yeah! I'm so Second excited. favorite evil twink. Ootteks ikin kuullut tätä biisiä? Mikä tää oli? Yeah, never heard. Okei. Mitä? Mulla oli hauskaa! Jei. Banger. Nyt me juostaan yöhön, kun taustalla soi Kioran Hey Kids song by... Such a perfect vibe. On hyvä tämmönen outro music. Jep. Joo. Ihan jees. Esitys meni paljon paremmin kuin mitä mä odotin. Ja mulla oli pieni replaunohus, mut kinda se miten mä unohin sen replan oli parempi skriptille kuin mitä se alkuperäinen oli, et se on vähän niinku onni. Millainen se oli? Kun sanoi, että tulehan nyt kaikki sinua, niin sit se oli sillä lailla, että mä olisin mennä jo, että mä en jaksa kuunnella tätä lisää, koska mä oon older. Sieltä Jei. Enapi. Kalmaa. Jep. Me ollaan matkalla. Meillä on The Fits Are On. Täällä on Mulla ei vielä mun paitaa, superkirkasta. mutta... Eikö herra jumala, sulla on paitaa päällä. Mä lähden. Ja nyt mä istun alas hetkeksi. Vähän en oo istunut. Mulla on muuten valkoiset housut. Oh well, no. Tänään on in-car-esitys. Eikä oo. お約束の頂点会に歓喜お猿さんみたいになっちゃう Mä laulan siinä, että meistä kaikista tulee apinoita. Mäntti oli tosi kade, kun se ei saanut tota lainia. Se olisi halunnut sen. I don't wanna be a monkey. もはやませた初見でもなぜか Golden Labubu. I have the one and only 24 karat gold baby. La baby. Toi mitä mä sanoisin, jos mä näkisin Ziikossa. I'm so funny. If you watch this part of the video, saat mulle 5 euroa velkaa. Saat sit maksamaan sekin jo ennen rahat tulee mulle. Hei up. But I'm the president of the club. You're the mommy, I'm the daddy. Täällä on tämmönen femboy. Täällä on tämmönen femboy. What the hell? On Scottish pimp. Kaitota joo. Koitadu. Stupid ass. Enapi. Taidepolku. Otetaan taidepolulle. Jep. Idol ride. Here we go. 高まりすぎて記憶があやふゆになっている Okei, tässä on tämän miettivä nuotti, mikä me discoverattiin Tampere-kuplissa. Featured in Nokkosnukka-video. I think se miettii. Jei. Jei. Osion. Jammers.
ensiapua. Ei mennyt sentään lavallani. Yeah. Nyt tässä puuttuu niinku mansplaining myös. Mä voin mansplainaa sulle Attack on Titanin. Mikä tää? So there's... Okei, yhtä aikaa, no niin, molemmista suunnista. No siis, jos sä et tajuu, niin se on semmonen... Hey. Wow. What you got there? You look so cool. Would you like to buy some? Tuossa aloittaville. Yeah. Oh my god, revetaroi. Sitten on täällä lisää. Sitten täällä Mietikäs joku myis täällä. you wanna buy this so bad. Oh, you wanna buy this so bad. Mikä fiilis? Hauskaa. Hauska fiilis. Miten meidän pitää pitää tänään? Hauskaa! Kuka sä olitkaan? Sä olit joku leader, mutta Mä oon leader number one. Harhauta sitä, mikä on vastassa. It's a tree. Wow. Onko se semmonen tankki? Vai ei kyllä tankki. We're doing business now. Don't you want this? Don't you want these photo cards so bad? Ooh, you want these photo cards? En a peek. Unboxing. Ostettiin puoliksi. Ribbit. Hardies. Okay. Ooh. Tää on niin hyvä juttu. Kato vielä, sieltä... Niin, ei se ollut se sain, koska noissa sieltä takana ne. Nois kolman. Tää on tilassa. That's me! Sit. Aika hyvä. Tää on niin hyvä pull. Mikä on meidän jako? Mä haluan ainakin siniset memberit. Alright. Valitse se yksi. Iltapäivää! Hi! Iltapäivää! It's sunny, the sun is out. Yes! Mä oon kuollut kylmyyteen koko päivän. Hahmottaja nyt olikaan. Tää on se Haruka. Ettekö te muista sitä yhtä episodia? Ei kun toi on se yksi episode, kun Mika sai sen mental breakdown ja sit se värjäs sinistä hiukset. Yeah. Is this that episode? And do a twirl. Ooh. Yeah! Twirl. Serve! Twirl. Oh my god, Helia, toi oli tosi twirl. Mikä fiilis? Yay! Jäi. 流れたボイス青いなえなとひなたぼっこしようEnapi. Enapi Enapi. Oreno. Enapi. Okay. I think I got it. Jäi. It's crazy. Oota. Teen tässä vaan pose. Hold on. Oh, diva. Live start. Revontulet. Oli hyvä. 6/5 täydellistä. Kyllä. Low-key gonna cry. For real. Oh my Sheilas. Tää on after show fiiliksiä. Mä en oo hikinikori jotenkin. Mitä mä teen mun elämällä nyt? Se on done. Teet sen grillkossin. Mä teen sen grillkossin. Mä teen sen grillkossin. Jep, grillkossin niin sit me voidaan tehdä Black Butlerin iso ryhmä ja sit sä teet sen Sailor Moon kossin. Sit me voidaan tehdä Sailor Moon ryhmä. Sä voit tehdä mulle sieltä. Joo, mä voin tehdä sulle sen grillkossin siinä samalla. Me voidaan tehdä full
hear me out. Hear me out, no spoilers. No. We are going to the... Mennään katsomaan Dandelion. Yay. So excited. Cold, wet, muddy places I dare not describe. And where's Geralt? You know, I wrote "Toss a coin to your Witcher," and somehow I'm the one watching solid firewood. How does he even get into half the trouble I saved him from? Oh my god! Okei, me tajuttiin, että tähän live-streamataan, niin me mennään jonnekin. Oon zoomaat kameran suuntaan, me mennään jonnekin katsomaan tää. Kakao niin banger. Mä ostin tällaisen, siellä tulee joku random pin. Niin. Sun tehdä sun arvaus. Vai ketken sä haluat? No se ei oo tässä nyt paketissa, mutta mä haluaisin Oguri-käpin. Kyllä. Tai sit mä en oo varma onks vodkaa tässä, mutta mä haluaisin vodkaa. Mäkin haluaisin Absolut vodka. Absolut vodka. Tai Silence Suzuka. Tuo kai Teo. Wow. Et mä voin laittaa sen vaikka tohon. Okei. Me tultiin katsomaan... Oh, it's from the... Yay. Me tultiin kattoo Unrealitya. It's the goldfish from the Repontuli. Täällä on Revontulten kala, line, kultakala ja karppi. Jep. Jep. Ja sit tuolla on se Matelia kohta. So... Remejen akvaarioterrario representation Jep. paikalla. Okei, me ollaan nyt menossa takaisin majoitukselle. Käytiin kattoo Unreality. Se oli niin heavenly. Jep, oli tosi banger. Joissain biisissä mä sulin mun silmät ja se oli vaan niinku Joo, asendaa. Tai sillai huomaa, että kuorot on piste. Kuorot on. Joo, ja nyt me päätettiin, että me mennään hakemaan kaupasta snackia ja sitten me mennään nukkumaan kautta selaamaan TikTokia ja syömään snackia. Mutta tässä on hei. Yay! Papikkää! Yeah. Niin, me käytiin aikaisemmin Kirppikseltä. Käytiin Kirppiksellä aikaisemmin. Mä harkitsin Ouran High School Host Club-takkia, koska mulla ei oo siis omaa. En ostanut, koska mä haluan syödä mieluummin. I'd rather eat. Decisions. Yeah. Would rather starve to death. Yep. Or cosplay Ouran High School Host. Okei, no se oli 5 € se takki. Tai 10 €. No, ehkä jos se on huomenna vielä, niin mä voisin ostaa sen. Tänään on ollut erittäin eventful day. yeah. Ja on esiinnytty ja on tehty vaikka mitä, käytiin karaokeakin ja kaikkea ja myyntipöytiä on katsottu ja ties mitä kaikkia keritty tekemään. Ja Tänään oli kyllä niinku konipäivä TM. Joo, ja huomenna on toinen. Mä aion ottaa sunnuntaista kaiken mitä mä voin saada irti. Oikeesti, koska free day molemmilla. Jep. Ja mä oon Sebastian, so it's gonna be fun. Yay! Blogi on kaupallisessa yhteistyössä Vapaa-Hummusin kanssa. Yeah, sponsored by Baba. Babushka. Yay! Yippee! Siis. Yummer! Wow! Mennäänkö me oikeaan suuntaan? Joo. Hei, Me ollaan... trust me, mä oon hyvä. Me heitetään kamat. Haki Roman. Jep. Ja sit on Miru Chai meetup. Sit me mennään Kissa. kauppaan. Ja Joo. sit
To the con, jep. Ja me maistetaan, siellä oli jotain hulluja jääteemakuja, niin me maistetaan semmoset. Oon unelmoinut niistä koko yön. Oikeesti joo, siellä oli semmonen crispy apple. Niinku, the crispy apple is gonna be so good. Man, I'm gonna be so happy. Jei. Tänään on Kuroshitsuji-päivä. Revontuten baari. Ai tää? Joo. Joo, kävin siellä. Reittaan aika monta pistettä. Meillä on vielä grill, mut grill on nyt jossain. Oh fuck. Mulla ei siis. Jei. Mitäs me hypättäis? Meillä on takki, me viedään sen Elialle. Is the list up? Hack one again. Aha. Kyllä. Kant. Patreonissa on sitten lisää. Jep. Yeah. We have arrived at the function. Nyt me etsimme kohdetta, jolle viemme tämän. Se pitäisi olla jossain täällä. Green hair stupid. Me löydettiin villieläin. En pysähtynyt putkessa. Jei. Keikkaputkessa. Kyllä. Ja takki delivered. Siellä on siellä keikkaputkessa. Ei vitsi. Tässä on kirppisluukut. Hardis ja saitsen. Melkein ostin Gabi ja Falkosakit, mut en ostanut säästön rahaa. Jippi. Mennään pesää kädet. Mä sain postia. Jeep. Siellä on. Täällä on karkkia. Jee! Jihaa! Meidän väki lisääntyy. We got the grill. The grill. The grill. Hyvä, jei. Jei. Mä ruokin sitä. Chirp, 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 chirp. No. Ai se haluu jaa. Se haluu. Tuolla on tommoinen shortsakin. Tonne! Oh, fuck. Huge. Haluan se pikkuinen. Oh my god. Wow! Jousiampumaan. So exciting. Jousiampumaan. Pow. Pow. Kohta lähtee. Tehdään näin. Yeah! Hell yeah! Yippee! Mä sain Mion kameran. Mä varastin tän blogin, tää on nyt mun blogi. Mä oon tärkeämpi kuin Mio, älkää kuunnelko Mioa, mä oon parempi, mä oon paras. Vasen käsi, jos ammut oikea käsi. Vasen käsi on se, mikä tähtää. Oikealla kädellä te haastaa. Sä menet hakkaa grellin. Menet hakkaa sen. Se haluis, mutta mä sanoin ei. No. Niin. Viitosta räpäsit kamera. Sulla riittää. Mut niin, elikkä mä oon siis... Mä varastin Mion blogin. Ja mitä, et mä oon parempi kuin Mio. Tuoli laitetaan sillä tavalla, että täältä... Ja... Wish me luck on esitykseen. Woo, good luck! Anyway, niin. Mä oon oikeastaan paras. Ja... Heti kun tässä vapaa jousia, niin sitten teidän porukka pääsee kanssa suoraan siihen.
Seuratkaa mua Instagramissa Kisamisu_Kissamittu. Tässä välissä mä voin puhua siitä, että mä löysin eilen Sherlock-albumin. Kirpiksi Annissa sai taas pitää jatkaa taas kuvaamista. Toi lähellä sitä. Tää vähän vaan. Nalista saa ylös vaan. Jep. Toi olisi normipou täältä sanapakka. For all the viewers back at home. Okei. Nyt keskityt. Assassin on Canon accurate. Sitten kun tässä ei oo pöytää, olet sä vaan sun kädellä. Okei, rollo. Sitten, kun sitä lähtee niinku vetämään. Tähänkö tää? Käsi suorana. Yippee! Okei. Seuraavahan bullseye. Jep. Suorana käsi ensin. Mutta se yksi kävi aika lähellä. Niin kävi. Ei, mut sä osit tossa haassa olevaan pehmoleluun. You did it! You won. Jei. Me otettiin ruokaa ja Wanderrush esiintyy tuolla. Oota, jos mä laitan tähän näyttäisi silleen, että mä oon niinku behind bars. Nyt sä oot behind bars. Oh, they got me! No! Teidän was a bit too silly. Ja mulla on kimchi burger, mitä sä otit? No chicken, non katsu. Siinä ei oo mitään. Mä antaa mulle tyhjällä sen. Sulla on, sait sun ruoan? Niin. Ihanaa. Oh, that was so good. What did it taste like? Se oli aika ilmavaa. Ja se oli kuohkea. Niin, vähän semmonen light lunch. Jep. Dinner and a show. How do we feel about that? No comment. I don't feel good. Ginger Union ja sit jätetään toi tän yksin tekee. Se tekee. Cause I don't feel comfortable here. I feel violated. Miksi? Okay, hit it. Yeah! Wow! Turn it around! Okei, me unohdettiin, että meillä oli plans. Ja me kuvattiin TikTokkeihin, mut me mennään. Me ollaan on our way to... Siis menee RPD ja me mennään Korda ja Kordissa. Sit jatketaan taas kuvaamista. Jatkuu. Hell yeah. Tosta oli, toi ihan vitun kanti.
Katsottiin Kordis. Se oli, oli hyvä. Asentattiin. So beautiful. Ja nyt? Me mennään etsimään ihmisiä. Jep. Mikä oli sun lemppari? Me nyt missattiin pari, koska me oltiin too locked in, mut sillai I'm still happy with what we saw tai not heard. Mut. I mean, mun on pakko sanoa se Undertale medley, koska se oli vaan... Mä oon biased. Siinä oli vielä outfit changekin. Siinä oli hullu outfit change. Yep. Siinä oli acting. Niinpä, siinä oli ihan... everything. Mä tykkäsin siitä ja sitten Hobbit. Tai no, Taru Sormusten herrasta, mutta heavily biased actually. Oh, sorry. Voin kävellä tällä sivuttain, niin... Ei sun tarvitse, kyllä minä... No, voitko tolleen tehdä? Yeah. Tällainen kukaan ei kompastu mun laahuksiin. Minkälainen Phantom Hivein butler sä olisit, jos sä et edes pystyisi mennä? Jep. A Phantom Hive butler not able to walk sideways on the stairs is not worth his salt. Nyt on kuvailtu ja tehty vaikka mitä. Ja nyt me lähdetään syömään The Dragon Over. Ei sillai officially, mut niinku ajallisesti Dragon on over. Nyt on syöty. Nami. Jammers. Ja nyt... kato tuossa naista. Mitä täällä kuvat? Jei. Esteettistä. Joo, nyt me mennään hakee kamat. Ja silittää kissoja. Ja sitten kuoriudumme. Kyllä. Ja sitten katsotaan joku juna ja missä me ollaan. So like day 5 in Ratina. I just stepped on something. Ei jäänyt vessöä tai mitään. Anyways. Tää ei oo enää vlog, tää on nyt so 24 today hours at Ratina challenge. Today guys, we're gonna stay 24 hours at Ratina Tampere kauppakeskus. Voi me ollaan Mr. BCK:ssä jo täällä. Yeah, so we've actually hidden like $10,000 here, and we've like locked one poor kid in the bathroom, and if he finds his way out of the bathroom and also can catch us in a running race, he can get half of it. Oh my god!